Morjesta. Mun nimi on Tino Kantonen, mä oon 21-vuotias opiskelija Turusta ja mun harrastuksiin kuuluu salilla käynti. Mä kannattaa äänestää sen takia, että mulla on erittäin paljon kokemusta kertynyt tässä viime aikoina erilaisista niin kotimaisista kuin kansainvälisistäkin kilpailuista. Mä olin viime lokakuussa edustamassa Suomea Mr. World-kilpailussa Filippiineillä. Ne oli 3 viikkoa kestävät kilpailut, joista mä en valitettavasti päässyt jatkoon, mutta se oli silti upea kokemus. Muista äänestää numero 1. Moikka moi! Mä oon Evgeni Ylänne, 26-vuotias vantaalainen. Myyjänä toimin ja Siperiasta tänne karannut. Harrastuksiin kuuluu, no tanssiteatterista mä siirryin miestanssijaksi tonne hankseihin. Siinä nyt on ollut 5 vuotta. Lapsuudessani opiskelin täällä Suomessa ja kesät vietin sitten Siperiassa. Siellä ruokin porsaita sitten. Mun mielestä mä oon ihan hyvä mies edustamaan Suomea sitten maailmalle. 2 on 1, muista äänestää 2. Moikka! Mä oon Roope Tampereelta, 24 vuotta. Harrastuksiin kuuluu kaikenlainen niin kuin autojen kanssa touhuuminen ja kuntosali. Ja ammattina mulla on näyttelijä, niin mä oon luontaisesti tämmönen aika subliikki. Joka paikka höylä, aina höpisemässä jotain enemmän tärkeetä tai vähemmän tärkeetä. Osaan kyllä ottaa asiat tosissaan, mutta vaikka mulla on toi sarkasmi aika vahvasti läsnä koko ajan mun kaikissa jutuissa, niin oon harrastanut autourheilua 11 vuotta ja SM-tasolla ja Pohjois-Euroopan mestaruustasolla. Mua kannattaisi äänestää, tai mua pitää äänestää numerolla 3, koska Suomi tarvitsee mun kaltaista tyyppiä Mr. Finlandiksi. Hola amigos, mun nimi on Sanel, mä oon 23 ja mä tuun Turusta. Mä oon ammatiltani fysioterapeutti-yrittäjä. Mä harrastan kuntosalia, sitten matkustelua. Sanotaan näin, että mä tykkään oikeastaan kaikista uusista asioista. Mä tykkään kokea kaikkea uutta. Mä oon tulossa tämän kauden temppareihin yllärisinkkuna sisälle, joten muistakaa seurata. Mua pitäisi äänestää siitä syystä, että parempaa Mr. Finlandia Suomesta ei löydy. Ja siitä syystä, että mä uskon, että mä oon paras ihminen Suomesta edustamaan Suomea maailmalla. Äänestän numeroa 4. Morjesta. Mä oon Samu Torvikoski, 21 vuotta Vantaalta. Marsta salibändiä. Mun spesiaali on se, että mä en käytä ollenkaan alkoholia. Nollatoleranssi. Mua kannattaa äänestää sen takia, että mulla on ulkonäköä, mulla on luonnetta, mulla on karismaa. Mä oon numero 5. Äänestä mua. Mun nimi on Jan Laiho, 25-vuotias turkulainen rakennusmestariopiskelija. Mulla harrastuksiin kuuluu kamppailulajit, joista mieleisimpänä Krav Maga. Siinä toimin myös ohjaajana omien treenien ohessa. Mr. Finland-kisassa mä koen, että mun vahvuudet on mun sosiaalisuus, karismaattisuus ja luontainen lavaesiintyminen. Mä olen Suomen nuorin Expert 1-tason omaava henkilö Krav Magassa, joka vastaa perinteisten lajien mustia vöitä. Kilpailen numerolla 6, jos persoona ja naama miellyttää, äänestä. Moi! Olen Aki, 28-vuotias mies Hämeenlinnasta. Harrastan kiipeilyä, kuntosalla käyntiä, kaikkea mahdollista liikuntaa, mitä vaan oikeastaan. Itse omassa arjessa painan tosi paljon mindsetin kehittämistä, eli tämmöistä positiivisten asioiden esille tuomista, niin henkistä kuin fyysistä sitten itsensä kehittämistä, niin siitä puhun paljon ja tykkään sitä harrastaa. On erittäin sympaattinen, avoin kaveri. Äänestä siis numero 7, Mr. Finlandiksi. No niin, moi. Mä oon Lauri Mäntysalo Turusta, 22-vuotias. Ja mun harrastuksia on valokuvaus, kuntosali ja sit semmonen malleilu, TFCD. Ja autoja laittaa, autoja tykkään paljon kiilotella. Ja mun vahvuuksiksi mä luettelisin se, että mä oon avoin, empaattinen, semmonen tosi kiltti ja huomaavainen, että niinku ottaa muut huomioon ja mun mielestä mun pitäisi olla Mr. Finland, koska mä haluaisin tuoda itsestäni semmosen aidon esikuvan muille,
että sun ei tarvi esittää mitään, että sä voit menestyä ja pärjätä ihan niinku aidolla omalla itelläs. Ja semmonen hassu kääkki juttu mulla voisi olla sellainen, että ei oo esim. Tänäänkin kuvauksissa ei ollut mikään, ei ollut ensimmäinen kerta, että mä oon meikattavana, että mun sisko on tosiaan mua pienenä pitänyt semmosena mallinukkena ja meikannut mua ja pukenut mua naiseksi ja pitänyt mua semmosena sätkynukkena. Isosiskot on välillä näköjään vähän tommosia. Ja jos haluut tämmösen aidon voittajan Mr. Finlandille Suomen kasvoksi, niin äänestä numero 8. Moi, mä oon Miro, 20V Turusta, alunperin kotoisin Nauvosta. Harrastuksena on kuntosali ja olen myös töissä kuntosalilla. Olen vuoden 2019 Mr. Turku. Elikkä miksi mua kannattaa äänestää? No, mä oon pitkä, hyvän näköinen ja mä haluan todellakin viedä tämän mun mallin uraa pidemmälle, eli ulkomaille. Ja mä luulen, että Mr. Finland kilpailu on erittäin hyvä ponnahduslauta mulle. Moi, olen Sivan Turusta, 19-vuotias, olen opiskelija, kohta oma yritys ja harrastan salinkäyntiä ja jalkapalloa. Olin viime keväänä Pariisissa viikoksi Pariisi castingissa. Sinne tuli paljon kokemusta, tuli opittu siellä tosi paljon ja saatiin paljon neuvoja mallihommista. Minua kannattaa äänestää siksi, koska olen pitkä ja näyttävä. Äänestäkää numero 10.